49 rohkeaa nuorta ottivat haasteekseen läpipäästä Suomen kansan ylistämän lukion, mutta kuitenkin vain 38 heistä selviytyy sieltä ulos. Tämä on Abi Brother Suomi. Lukio oli mulle tosi helppo päätös, kun en mä tiennyt vielä yläasteella, että mitä mä haluaisin tehdä. No, en mä tiedä vieläkään, mutta sentään sitä lukiokoulutuksessa hyötyy kaupan kassalla sitten. Mä muistan, kun meille kerrottiin, että lukiossa saa tehdä itse niitä päätöksiä, niin mä ajattelin sit tulla tänne, kun saa itse päättää, paljonko tekee kursseja. Että ei tuu sit sellaista ahdistusta ja ylikuormitusta siitä työn määrästä. Se kaikki oli valetta ja tätä tehtävää ihan helvetisti, mutta tää on ollut ihan silmiä aukaiseva kokemus. Ainoa asia, minkä mä ekalta vuodelta muistan, on meidän aivan ihana enkun opettaja. Sitten se tuli raskaaksi ja vaan katos. Se oli ihan hullu muistaa ensimmäistä vuotta. Kuin ahdistunut oli ekasta koeviikosta ja se tuntui ihan ylitsepääsemättömältä ja sitten kuitenkin paino vaan läpi, mutta sitten tuli ekat kirjoitukset ja mä halusin vaihtaa amiksi. Opettajat ovat saaneet jo nyt tarpeekseen uusista kakaroista ja ovat valmiita lennättämään heidät Jumalan selän taakse. Kauhea munaillallinen, Barbara, se huumehöyryssä oleva matkaopas ja Bruno on jäänyt mun mieleen. Minulla on pieni muna. Minulla on pieni muna. Rikoitteko yhtäkään koulun järjestyssääntöä? Ei tietenkään. Mukavasti hörpittiin vaan vettä terassilla. Päätin jättää mun revusit sinne bussiin. Eli siis pääseekö nyt Akseli pois meidän kanssa? Pääsin. Ja meidän hotellihuoneeseen soitti joku ahdisteleva mies keskellä yötä. Saatana! Mikä on ongelma? Hei! Paljon sun askut maksaa? 600! Jää! No, mä pärjäsin vanhat yhdellä banaanilla, yhdellä tuplalla ja yhdellä sokerittomalla Red Bullilla. Toinen päivä aloitettiinkin hörpyä taskumatista, että tanssit meni silloin. No, mulla meni se illallinen ehkä vähän ohi, koska mä olin ehkä enemmänkin huolissani, että saanko mä juomia mistään. Mut kyllä ne juomatkin sit hoitu. Et kiitti äitille! Ei, auto, missä sun pakki on? Ei, älä päästä sitä! Ei jumalauta! Abit ilmeisesti käyttävät aikaansa kaikkeen muuhun kuin opiskeluun tai abigaalan valmisteluun. Jäätiin sit sinne portaisiin. Juu. Okei. Koulu on oikeesti ihan helppoa, kun voi vaan selaa Tinderi joka tunni. Vilma, mulla on poikaystävä. Ei. Tänään meillä on aiheena ylioppilaskokeisiin ilmoittautuminen. Siis ihan mieletön stressi ja hätä! En mä osaisi normitehtäviä! Mitkä ovat unionin 2 tärkeintä tulonlähdettä? Slay, varmaan OnlyFans. Mun suurin ongelma on matikka. Matikka.
ollut kyllä tosi kiva kokemus. Tällaisella stressiä ja painetta suoriutuvaa voi ottaa ihan iisisti. Abeilla on vihdoin aikaa hengähtää kirjoituksista ja niiden aiheuttamasta ahdistuksesta. Iso lasillinen vettä ja lenkkeily helpottaisi varmasti kehoa ja mieltä palautumaan kuukausien stressistä. Hei, pitäisikö mennä yksilleen juhlisille hillitysti nyt kun kirjoitukset joihin? Joo, mutta sit oikeesti hillitysti tällä kertaa. Se yksi omakin tää voi muuta laittaa. Ne ei tuu muuten ole vaan yhdet juon. Ei tuu. Naisten herrat, olemme kärryt. Se oli vaan vettä. Mullahan oli peli seuraavana päivänä. Mä otin ihan easy siinä. Viimeinkin urheat sankarimme ovat saaneet päätökseen matkansa lukiossa. Mitä heillä jäi käteen tästä ahdistuksesta ja stressistä, joita he ovat patoneet viimeiset 3 vuotta? Lakiin, joka päässä kehtaa istua kaupan kassalla päivästä päivään. Lakiin, joka vedetään päähän vappuna tai aina silloin, kun juodaan opiskelijaseurassa. Lakiin, jota esittelee varmasti paljon mieluummin kuin paperia, jossa lukee pelkkiä kirjaimia. On aika päättää yhdessä viettämämme aika. Kuulemme vielä viimeiset sanat, joissa syy, miksi kannattaa tulla lukioon. Ehkä se on muistot ja uudet ystävät, joita saatiin matkan varrella. Tai ehkä se on juuri se lakki, jonka takia tänne asti on ponnisteltu. Matka on ollut oikeasti pitkä. Ja mä haluan teidän muistavan, että jos te mietitte lukioon seuraavana opiskeluvaihtoehtona, niin Amis olisi oikeasti tienannut enemmän. Of knowledge, lifestyle college. It was all worthwhile. I've been bitching, and the songs I'm pitching snitch the line. Teenage witches, new style switches. I need to try to figure out my style. La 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 la, close your eyes now, take a breath now. Oh, gotta let it go, go. I gotta let it go. I gotta let it go now. La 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 la, close your eyes now, take a breath now. Oh, gotta let it go. I'm so damn sad, it shows it's right. Let it go. Gotcha, Victor. Hey, yo, yo.